Vuoden viimeistä viedään ja jakson nimenkin perusteella niin ilmeisesti aikamoista jytkyä tiedossa. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka taas pienen tauon jälkeen keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Tässä on nyt pari viikkoa kulunut, kun viimeksi katsottiin graafeja ja mäkin kävin lomalla tuossa melkein pari viikon verran ja en ole hirveästi ollut sillain perillä, että mitä pörssissä on tapahtunut. Tulin kattoneeksi nyt tuossa viikon alussa, että mitä täällä on oikeastaan pörssissä tapahtunut. Pitäisi varmaan TC sanoa jotain fiksua taas, niin siellä on ihan hirveätä nousua taas ollut. Nasse, ATH-lukemissa käväs, SP500 ilmeisesti ainakin siinä tosi hollilla, niin mitä siellä nyt oikeastaan tapahtuu pörssissä? No, pörssit on jatkanut sitä vahvaa nousuvuotta ja sitä nousumarkkinaa, mikä alkuvuodesta asti käynnistynyt, vaikka niin kuin monesti ollaan tästä vuoden aikana kuullut talousmediassa, että on vaikka minkä näköistä kriisiä ja isoa korjausliikettäkin on ollut tuossa välissä, mutta nopeasti se vaan nousumarkkinassa kääntyy aina ylöspäin. Ja mikä se on nousumarkkinassa ollessa, kun näköjään voi vaan lomailla tuolla Taimaassa auringon alla ja nauttia meiningistä. Joo, voi olla, että se bissi olisi maistunut vielä astetta paremmalle, jos olisi ollut vielä perillä siitä, että mitä pörssissä tällä hetkellä tapahtuu. Mutta eiköhän lähdetä katsoa, että mitä siellä oikeastaan nyt on käynyt. Eli tosiaankin globaalit osakkeet vuoden alusta rikko 20% rajapyykin tuossa viimeisellä viikolla. Ja ne puheet siitä nousurallin kapeudesta voi oikeastaan kuopata. Eli nytten osakkeet on noussut erittäin laajalla rintamalla. Jos mietitään vaikka sitä Russell 2000-indeksiä, mikä on se laajin noista jenkkien pääindekseistä, niin 2000 osaketta viimeisen alle 2 kuukauden aikana Russell 2000-indeksi on noussut 26%. Eli nyt on nähty sitä laajalasta nousua, mitä oikeastaan koko vuosi on peräänkuulutettu. Ja se oikeastaan kertoo nyt aika mukavasti myös siitä indeksien laajemmasta vahvuudesta, joka varmaan niin kuin voi kantaa hyvin tuonne ensi vuoden puolellekin, kun mietitään sitä, että mitä koko vuonna 2024 tapahtuu tuolla osakemarkkinoilla. Eli nyt kun katsotaan vuoden lopussa, niin ei ne ollutkaan vaan ne 7 osaketta, jotka on kannatellut koko globaalia osakemarkkinaa, vaan se on ollut ihan laajalasta se nousu. Toki ne isot yhtiöt on vienyt Nasdaqin ihan huippulukemiin, eli Nasdaq taas, jos katsotaan noita vuosituottoja, paras vuosituotto vuosikymmeneen. Eli tämän hurjan finanssikriisin jälkeen, sen nousumarkkinan jälkeen me nähtiin noita hurjia vuosituottoja, mutta itse asiassa tämä vuosi 2023 on ollut kaikista paras Nasdaqin osalta ja nimenomaan Nasdaq 100-indeksin kohdalta, joka sisältää ne kaikista isoimmat 100 yhtiötä ja ne on isoilla painoilla tietenkin nämä kaikista parhaiten tuottaneet ja se Magnificent Seven, ne 7 suurinta yhtiötä, niiden yhteenlaskettu tai indeksoitu tuotto on yli 100% tältä vuodelta, eli ne osakkeet on todellakin raketoinut tämän vuoden aikana. No mutta sitten itse graafeille. SP500 päivägraafit ja tässä nyt sitten katsastelussa tämä koko vuosi 2023. Niin kuin näkyy, niin SP500 tehnyt tämän vuoden huiput. Tässä ei nyt sitä edellistä ATH-lukema huippua näy, mutta se on aika lailla näillä tasoilla. Eli hyvin laajamittaista nousua ollut myös täällä SP500 puolella, että vaikka Nasse on ollut tosi vahva, niin on se SP500 kyllä aika sonni ollut kanssa. Joo, tosiaankin SP500 reilusti yli 20% ja siihen osingot vielä päälle, kun tämä on hintaindeksi. Eli vahvaa nousuhan tässä on nähty ja tosiaan tämä viimeiset 2 kuukautta on ollut tätä vuoden vahvinta periodia. Ja oikeastaan aika hyvin osuu ne kommentit, mitä tämän ensimmäisen nousuviikon jälkeen puhuttiin täällä Traders Clubissa, että ne parhaat liikkeet ei ota niitä korjausliikkeitä. Jos katsoo tätä viimeisen 2 kuukauden nousua, niin tämä ei korjaa juuri ollenkaan. Eli ne pienet korjausliikkeet, mitä nähdään, ne korjaa tyyliin edellisen päivän, 2 päivää alaspäin ja sen jälkeen nähdään taas se uusi liike ylöspäin. Eli tässä on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että silloin kun sentimentti on superpessimistinen, niin kuin se oli tuolla pohjalla silloin kukaan ei usko siihen nousuun ja silloin kun se lähtee ja sitten kun siihen halutaan mukaan, niin kaikki odottaa näin vahvan nousun jälkeen, kun tässä ollaan noustu eka sanotaan 7%, niin kaikki odottaa, että okei, nyt saadaan se korjausliike, niin sitten mä lähden mukaan. Sitä ei koskaan tule sen takia, että ihmiset odottaa että sitä korjausliikettä ja sen takia se ei koskaan tapahdu. Ja sama juttu tässä sen jälkeen, kun ollaan noustu päälle 10%, niin sitten ehkä korjausliikkeestä mä lähden mukaan ja sitä korjausliikettä ei koskaan tule ja sen jälkeen vaan jatketaan ylöspäin. Viimeksi puhuttiin jo siitä, että sentimentti alkaa nyt olla jo vähän niin kuin liiankin härkänen ja myös markkina on aika yliostettu tällä hetkellä.
Eli kannattaa varautua siihen, että jonkunlainen korjausliike kuitenkin jossain vaiheessa varmasti tulee tuolla markkinalla, mutta milloin se tulee on se kysymysmerkki. Et viimeksi mainitsin siitä, että nyt joulukuun aikana en ainakaan uskalla shorttaa tätä, koska kun mennään loppuvuoteen, niin se on aina sitä vahvinta aikaa ja myös volyymi alkaa pikkuhiljaa tässä, kun tullaan jouluun, niin häviämään. Tässä on enää välipäivät joulun jälkeen, muutama päivä pörssivuotta jäljellä, eli ne ei ole varmaan parhaita aikoja myöskään shorttaa, mutta jos se jatkuu toi ylihärkäisyys ja tuo ylioptimismi tuonne ensi vuoden puolelle, niin ensi vuoden alussa voi katsoa sitä potentiaalista jopa shorttipaikkaa. Tässä nyt tällä hetkellä jo jokseenkin yliampuvassa liikkeessä ylöspäin, että ei ole tietenkään normaalia, että tämmöiset isot indeksit nousee 2 kuukaudessa 17% ylöspäin, niin se ei ole tietenkään normaalia. Jossain vaiheessa tarvitaan jonkunlaista konsolidaatiota vähintäänkin, jollei sitä syvempää korjausliikettä, ja puhutaan nyt siis niin kuin 3, 4, ehkä 5% korjausliikkeestä, eli tässä taas mittakaavassa se on hyvin pieni korjausliike ja normaalia osakemarkkinan heiluntaa, että ei puhuta nyt mistään isommasta liikkeestä alaspäin. Veikkaan, että tässä on markkinat kattonut TC:täkin, koska mähän olen täällä jo jonkun aikaa kuuluttanut sitä, että pitää ehkä itsekin pikku indeksiveiviä ottaa heti, jos se vaan korjaisi vähän, mutta ei se vaan korjaa. Se vaan ottaa aina uuden pompun ylöspäin ja jättää mut aina kultajunasta sitten kyydistä pois. Näin se on tehnyt, ja tosiaankin puhuit tuossa aikaisemmin siitä, että tämä hintaindeksi ei ole vielä tehnyt niitä uusia huippuja, ja se me nähdään tuosta viikkograafilta aika hyvin, mutta jos katsotaan tosiaankin osingot mukaan laskevaa total return indeksiä, niin siinä nähdään, että SP500kin on tehnyt jo uudet huiput, mutta ehkä niin kuin teknisen analyysin näkökulmasta katsotaan yleensä näitä hintaindeksejä ja pysytään sillä puolella, mutta voidaan sanoa, että sen Nasdaqin hintaindeksin uuden huipun jälkeen, niin käytännössä SP500kin on niin kuin tuottojen näkökulmasta noussut jo uuteen huippuun, ja varmasti tämä hintaindeksikin tulee nousemaan tuossa viimeistään ensi vuoden ensimmäisen puoliskon aikana uusiin huippuihin, että se on aika vahva näkemys, ja toivottavasti nyt nähtäisiin jonkunlainen korjausliike, mikä toimisi ihan hyvänä ostopaikkana sitten. No nyt kun ei pari viikkoa on katsottu näitä indeksejä, eikä myöskään ensi viikolla, kun ollaan joululomilla, niin varmaan voitaisiin nopsaa katsoa vielä, että mitä muihinkin indekseihin kuuluu. Joo, katsotaan nopeasti, eli Saksa tosiaankin täällä paukutellaan uusia kaikkia aikoja huippuja. Viime viikolla tehtiin uudet huiput viimeksi. Sitten kun mennään tänne meidän heikkoon Helsingin pörssiin, niin nähdään, että täällä ollaan aika kaukana siitä. Eli täällä tosiaankin, vaikka on paljon vihreitä viikkokynttilöitä, niin ei tämä Helsingin pörssin liike ylöspäin nyt ole ollut myöskään niin kuin suhteessakaan niin vahva kuin mitä nähtiin tuolla Euroopan tai jenkkipörsseissä, että edelleenkin Helsinki jatkaa sitä aliperformanssia, vaikka suunta on ollutkin nyt sama kuin noilla muilla pörsseillä. Ja sitten tuo Russell 2000-indeksi, mistä aikaisemmin mainittiin, niin tämä on ollut aika hauskan näköinen oikeastaan tämä range, missä ollaan menty täältä oikeastaan keväästä 2022 lähtien, ja nyt periaatteessa kun käytiin täällä pohjalla ja noustiin tosiaan tämä 26% ylöspäin, niin nähtiin pieni breikki tästä rangeista ylöspäin, ja itse uskon, että jonkunlaisen pienen korjausliikkeen jälkeen tästä jatketaan ylöspäin ja rikotaan tämä range ylöspäin, ja ensi vuosi voisi tosiaankin olla myös näiden pienempien yhtiöiden vuosi, jos nyt tämä viimeisin vuosi on ollut noiden suuryhtiöiden vuosi. Ja katsotaan vielä tuo Bitcoinikin, mistä viime jaksossa puhuttiin, ja viime viikon jaksohan oli 2 viikkoa aikaisemmin nauhoiteltu, ja silloin me puhuttiin siellä jaksossa näistä 38 000 luvuista, missä silloin oltiin, ja sitten tosiaankin Bitcoin samaan tapaan kuin nämä muutkin riskiassetit, niin on jatkanut ylöspäin, ja sielläkin taas aika vahva liike prosentuaalisesti täältä alle 40 tonnista tonne lähes 45 tonnia, eli täälläkin tämä nousumarkkina jatkuu, ja tässä on taas hyvä esimerkki siitä, että nämä kaikista parhaat nousevat trendit tunnistaa siitä, kun aina tästä 20 liukuvalta keskiarvolta löytyy ne ostajat ja hinta vaan jatkaa ylöspäin sen jälkeen ottamatta syvempää pullbackia. 20 EMA parhaimmissa trendeissä aivan uskomattoman toimiva aina. No nyt totta kai monet varmaan miettii, että kandeeko nyt hypätä kyytiin, kun nyt ollaan saatu näin laajamittaista ja kovaa nousua indekseissä, niin miten SP500 on nyt sitten tuottanut, jos ollaan tehty uudet huiput viimeisen vuoden aikana? No yleensä historiallisesti, niin jos miettii ylipäätään sitä, että me oltiin karhumarkkinassa selkeästi vuonna 2022,
ja sen jälkeen karhumarkkina päättyy, niin yleensä siitä seuraava vuosi on erittäin hyvää ja vahvaa tuottoa. Ja silloin kun se uusi härkämarkkina alkaa, niin se ei yleensä lopu kuukausien tai 1 vuoden jälkeen, vaan se kestää yleensä semmoinen 3 vuotta. Eli nuo härkämarkkinat on semmoinen 3-4 kertaa, jopa 5 kertaa pidempiä kuin ne karhumarkkinat, jotka kestää keskimäärin vähän alle vuoden itse asiassa. Eli me nähtiin ihan täysin oppikirjamainen ja historiallisten keskiarvojen mukainen karhumarkkina 22, nyt me ollaan noustu sen jälkeen uuteen härkämarkkinaan. Ja jos katsotaan tosiaankin tätä tilastoa siitä, että silloin kun SP5 tekee uuden huipun ensimmäistä kertaa 12 kuukauteen, niin 13 niistä 14 havainnosta, mistä meillä löytyy vuodesta 1950 lähtien, ollaan oltu korkeammalla sen 12 kuukauden jälkeen ja keskimääräinen tuotto on tuommoinen 15%. Eli vaan kerran ollaan nähty seuraavan 12 kuukauden aikana laskevia kursseja. Ja tämä vaan kertoo siitä, että silloin kun noustaan siihen uuteen nousumarkkinaan, niin se todennäköisemmin tulee jatkumaan. Eli se, että nyt ollaan nähty vahvaa nousua tai tehdään uudet huiput, ei tarkoita sitä, että kannattaisi pelästyä, vaan tämä on ennemminkin hyvä merkki ja vahva merkki siitä, että historiasta on tarkoittanut sitä, että uusi nousumarkkina on alkanut ja silloin kannattaa olla mukana osakemarkkinoilla. Tämä vuosi on ollut siinä mielessä kivempi kuin sitten taas edellinen vuosi, että ainakin Jenkeissä, niin siellä on kyllä hyviä ostopaikkoja tarjoltu koko vuoden. Joo, tosiaankin jos katsoo laajemmin noita osakeindeksejä, niin siellä pinnan alla myös tänä vuonna noi korjausliikkeet on ollut ihan massiivisia. Eli senkin jälkeen, kun me ollaan niin kuin nähty, että me ollaan tehty selkeästi se pohja siinä karhumarkkinassa, ja niin kuin keväällä toijotettiin sitä Traders Clubissakin, että pohja on nähty ja mennään ylöspäin, niin senkin jälkeen ollaan nähty ihan superhyviä ostopaikkoja. Eli tosiaankin jos katsoo niin kuin näitä pääindeksejä, ja tässä toi Nasdaq tarkoittaa Nasdaq Composite-indeksiä, missä on 2500 osaketta, ei sitä Nasdaq 100-indeksiä. Ja tässä näkyy se, että kuinka paljon maksimissaan siitä tämän viimeisimmän vuoden huipusta indeksi on laskenut alaspäin. Eli niin kuin tiedetään, niin SP laski sen 10%, muut indeksit laski enemmän tuossa esimerkiksi syksyn aikana. Mutta tämä seuraava sarke katsoo sitä, että kuinka paljon se keskimääräinen osake siellä indeksissä on maksimissaan laskenut siitä omasta osakekohtaisesta tämän vuoden huipustaan sinne suurimman korjausliikkeen pohjaan. Eli osalla osakkeista se on saattanut tapahtua jo silloin maaliskuussa pankkikriisin aikana, osalla osakkeista se on tapahtunut tuossa syksyn aikana ja varmaan suurimmalla osalla osakkeista se on tapahtunut tuosta kesästä tuohon syksyn pohjaan. Eli niin kuin nähdään, niin SP500 puolella keskimääräinen osake laski 26% tänäkin vuonna, eli se on tarjonnut hyviä tämmöisiä karhumarkkinatyyppisiä ostopaikkoja sieltä keskimääräisestä osakkeesta, mutta toi Nasdaq Composite laajaindeksi tai Russell 2000 laajaindeksi, niin ne on tarjonnut vielä parempia ostopaikkoja, eli noissa indekseissä se keskimääräinenkin osake laski vielä noin 50% sieltä omasta tämän vuoden huipustaan, eli ostopaikkoja on kyllä niin kuin piisannut tänä vuonna, ja tämä kuvastaa sitä, että kuinka paljon tuolla pinnan alla on vielä tapahtunut enemmän, mitä ehkä noista pääindekseistä voi lukea, ja minkälainen ehkä osakepoimijan unelmavuosi tämä on ollut siinä mielessä, ainakin jos niin kuin tästä eteenpäin mennään tuossa laajemmalla rintamalla tapahtuvassa nousumarkkinassa ensi vuoden aikana, niin silloin nämä isot korjausliikkeet, mitä ollaan siinä keskimääräisessä osakkeessa nähty tänä vuonna, niin osoittautuu varmasti ihan niin kuin unelma ostopaikaksi ensi vuoden aikana. Mutta sitten se vuoden suurin muutos, eli Jenkkien keskuspankki Fed ja Jerome Powell, niin he on nyt tehneet kunnolla oikein takinkäännöksen. Niin miten tässä nyt näin kävi? No se on hyvä kysymys, että kuinka keskuspankki muutti näin totaalisesti sitä omaa lausuntoa ja sitä, mitä puhuttiin vielä 2 kuukautta sitten. Että jos nyt pakitetaan sinne 2 kuukautta sitten, niin silloin sanottiin keskuspankin toimesta, että korkoja tullaan vielä nostamaan tänä vuonna lisää ja sen jälkeen korot tullaan pitämään korkealla pidempään. Ja viime viikolla Powell ja koko Fedi sanoi jotain aivan täysin muuta. Kaikki, mitä on tänä vuonna sanottu, heitetään roskakoriin, tämä oli pelkkää bullshittia, tämä oli meidän tapa tehdä rahapolitiikkaa, puhua
korkeimmista koroista, saada inflaatio laskemaan, saada ihmiset uskomaan siihen, että he haluavat inflaation laskevan. Ja nyt kun he näkee datasta niin kuin se merkkejä siitä, että inflaatio on oikeasti laskenut ja on laskenut jo pidempään, he on halunnut nähdä sitä, koska nämä Fedin jäsenet ei tekisi tämmöistä näin dramaattista muutosta tässä omassa rahapoliittisissa lausunnoissaan, jos se muutos ei olisi ollut jo oikeasti niin kuin pitkään tapahtunut siellä pinnan alla. Ja vasta siinä vaiheessa niin kuin uskalletaan tehdä se iso ja raju dramaattinen muutos, mikä nyt tehtiin tässä viimeisimmässä kokouksessa, jos ei näin olisi niin kuin todettu, että on tapahtunut. Ja nyt siis pisteet tästä Fedille, koska mä oon aikaisemmin arvostellut tänä vuonna monesti näissä jaksoissa, että tämä pitäisi tehdä, tässä pitäisi alkaa puhumaan sitä kelkkaa, pitäisi alkaa kääntämään siihen suuntaan, että ei turhaan aita taloutta alas, koska se inflaatio on ollut jo pitkän aikaa näkyvissä kaikille, jotka haluaa sitä dataa tutkia syvemmältä, että se on tulossa alaspäin. Ja nyt tosiaankin keskuspankki vihdoinkin tämän muutoksen teki, se on hyvä asia, ja nyt tosiaankin puhutaan niin kuin heidän omissa ennusteissaan, että 3 koronlaskua ensi vuodelle. Okei, markkina hinnoittelee jo paljon enemmän, mutta markkina yleensä katsookin jo pidemmälle sinne tulevaisuuteen, ja toi 3 koronlaskuakin Fediltä on niin kuin tosi iso takinkäännös siitä, mitä aikaisemmin on puhuttu, ja tämä tulee menemään varmasti enemmän niin kuin sen markkinahinnoittelun mukaan loppupeleissä ensi vuoden aikana kuitenkin. Ja yksi näistä lausunnoista, mikä itselle vielä niin kuin iski erityisesti silmään, on se, että Powell sanoo, että korkoja halutaan laskea jo ennakoivasti ennen kuin saavutetaan se 2% raja noissa virallisissa luvuissa, jotta vältytään siitä inflaation ampumiselta ali sen 2% tavoitteen. Eli tehdään nyt sitä proaktiivista rahapolitiikkaa, mitä mäkin on perään kuuluttanut. Mutta mihin oikeastaan kukaan, niin kun, jos katsotaan yleisiä markkinastrategian kommentteja, ei ole niin kun uskottu, koska on uskottu siihen, mitä keskuspankki on sanonut, ei oikeastaan siihen, että mitä keskuspankin olisi pitänyt tehdä. Ja nyt kun tehdään oikeita asioita, niin nyt ollaan niin kuin paljon paremmalla linjalla sen suhteen, että voidaan välttää tosiaan se taantuma ensi vuonna, kun lähdetään nyt laskemaan jo noita korkoja. Ja oikeastaan tätähän osakemarkkina on hinnoitellut jo pitkin vuotta, kun tämä data on ollut sen suuntaista, että korkoja ei tarvitse pitää näin korkealla. Niin osakemarkkina on kyllä tiennyt tämän. Eli osakemarkkina on noussut silmällä pitäen sitä, että mitä keskuspankki tulee jossain vaiheessa tekemään tämän pivotin, vaikka niin kuin talousmedia onkin oikeastaan toistellut vaan sitä, mitä Fed on omissa linjauksissaan toistellut. Eli tosiaankin mä koitin kerätä tähän semmoisen niin kuin tämän vuoden talousmedian konsensuksen, jos mietitään niin kuin sitä koko vuotta, että miten tämä on mennyt, niin mun mielestä tämä on ollut se viesti, mitä talousmediasta, ekonomisteilta, osakemarkkinastrategialta ja muilta on saanut lukea. Eli inflaatio on liian korkea ja keskuspankkien pitää jatkaa koronnostoja ja inflaation nujertamiseksi vaaditaan työmarkkinan heikkoutta ja hyvin todennäköisesti myös se taantuma. Ja se taantumahan pidettiin tosi todennäköisenä esimerkiksi niin kuin viime vuoden vaihteessa ja on pidetty pitkin vuotta. Ja sitten on ollut myös tämä äsken läpikäyty, eli keskuspankit tulee pitää nämä korot korkealla pidempään, koska keskuspankit sanoo niin. Ja sitten on tämä, miten tämä vaikuttaisi osakemarkkinoihin, eli osakemarkkinat kärsii korkeista koroista, työmarkkinan heikkoudesta ja siitä näitä seuraavasta taantumasta. Eli nämä näkymät on ollut mun mielestä niin kuin talousmediassa pitkin vuotta superpessimistisiä. Ja jos miettii tätä niin kuin toteumaa, mitä tässä lopulta nyt kävi, ja nyt kun me nähdään vielä tämä niin kuin viimeinen niin kuin Fedin pivotti, mikä käytännössä vahvistaa sen, ja nyt kun me nähtiin vielä tämä viimeinen niin kuin loppunäytös tälle kaikelle, eli tämä Fedin pivotti, joka vahvistaa käytännössä sen, mitä osakemarkkina on jo tiennyt ja hinnoitellut pitkin vuotta. Eli tämä toteuma sitten tälle niin kuin kaikille olikin se, että inflaatio-ongelma loppukin jo vuonna 2022, niin kuin me ollaan datasta nähty. Työmarkkina pysyi vahvana jopa ennätysnopeista koronnostoista huolimatta. Fed käänsi täysin takkia ja aloittaakin koron laskut, eikä pidä korkoja korkealla, ja osakemarkkina globaalisti takoa uusia kaikkien aikojen huippuja. Eli jos katsoo tätä talousmedian konsensusta ja tätä toteumaa, niin nämä on niin kuin melkein niin kuin äärilaidat siitä, että mitä puhuttiin ja mitä oikeasti tapahtui. Eli tämän perusteella voi sanoa, että en nyt pysty hirveän hyviä arvosanoja antamaan ekonomisteille ja osakestrategeille, jotka kuitenkin puhuu osakesijoittamista ja siihen tulevaisuuden kehityksestä kanssa. Että nämä on ollut täysin pelkästään semmoista niin kuin taaksepäin katsovaa kommentointia, niin kuin mun mielestä ainakin, ja toki me myös nähdään, että mitä tässä lopulta kävi. Eli nämä on ollut sitä, mikä on ollut siellä peruutuspeilissä, ja tämä on se, mitä tapahtuu, ja tämä on se, mitä osakemarkkina on sillä eteenpäin katsovalla hinnoittelullaan
viestinyt. Ja ei tarvitse mennä taaksepäin kuin 4 viikkoa, 4 jaksoa taaksepäin mä näytin tätä slaidia, ja tämä oli sen viikon Helsingin Sanomista kommentteja. Eli silloin kun oltiin vielä paljon alempana tuolla indekseissä ja näytti ehkä vähän heikommalta ja keskuspankki ei vielä ole tehnyt takinkääntöä, niin nämä oli just ne kommentit, mitkä olin siihen jaksoon poiminut. Niin kuin näkyy näistä, että koronlaskut eivät ole ajankohtaisia vielä pitkään aikaan, koska keskuspankit lähtevät laskemaan korkoja vasta, kun talous tarvitsee tukea. Kävi jotain täysin muuta. Mitään laajalaista nousumarkkinaa ei kannata odottaa pörsseihin pitkään aikaa. Eli pakko antaa pikkasen risuja ruusujen sijaan kyllä näistä kommenteista kaikille näille, joiden perusperiaatteena kuitenkin kai olisi auttaa sijoittajaa jollain tavalla. Mutta nyt kun miettii taas tätäkin vuotta, niin enemmän näistä kaikista kommenteista ja tuosta yleisestä markkinakonsensuksesta on ehkä kuitenkin ollut sijoittajille haittaa kuin hyötyä, vai mitä itse olet mieltä? No niinhän se on yleensä, että sun pitää olla ennen muita eri mieltä ja sen jälkeen odottaa, että ne kaikki muut on sun kanssa samaa mieltä. Sillähän ne parhaat rahat yleensä tehdään. Ennen muuta eri mieltä ja vielä oikeassa siinä sun eriävässä mielipiteessä. Just kyllä. Näin, kyllä. Tässä on taas viimeisen parin viikon aikana tullut talousdataa, niin eiköhän puida nekin nyt sitten tässä läpi. Ja ensimmäisenä inflaatio. Mitäs siellä tuli tällä kertaa näytetty? Tosiaankin se disinflatorinen prosessi on ollut käynnissä jo pidemmän aikaa ja nyt alkaa näyttää siltä, että tosiaankin ollaan jo ennemminkin siellä niin kuin laskevien hintojen puolella ja sen takia myös toi Fedin reaktio on täysin oikea, vaikka joku edelleenkin näkee jonkunlaista inflaatiota tuolla. Mun mielestä on aika hyvä tapa tarkastella tätä inflaatioa, eli otetaan sieltä se shelter-komponentti asumiskustannukset pois, koska se ei kerro mitään siitä viimeisen 12 kuukauden inflaatiosta ja katsotaan niitä kaikkia muita kategorioita. Tässä graafissa on katsottu 6 edellistä kuukautta ja annualisoitu se luku, eli mitä se olisi vuositasolla. Ja tässä aika hyvin näkee sen, että milloin se inflaatio-ongelma oikeasti poistui taloudessa. Eli nähdään, että tuo inflaatio oikeastaan romahtaa tuossa loppuvuonna 2022 ja sen jälkeen ollaan menty niin kuin siinä inflaatiotavoitteen rajoissa noin keskimäärin koko tämä vuosi oikeastaan. Ja tuossa oikealla puolella on tosiaankin näitä eri periodeiden annualisoituja lukemia. Eli nythän marraskuussa, mikä saatiin tuo uusin kuukausiluku, niin jenkkien hinnat laski 0,5% kuukausitasolla. Ja jos katsotaan 3 viimeisimmän kuukauden annualisoitua lukua, niin se on -2,5%. Eli jos hinnat laskisi tahtia, mitä ne on viimeisen 3 kuukauden aikana laskenut, niin oltaisiin selkeästi deflaation puolella siinä vuositasolla, jos toi tahti jatkuisi. Ja 6 kuukauden aikana tosiaankin hinnat on noussut enää vaan 0,4% vuositasolle muunnettuna, ja sitten toi 12 kuukauden inflaation muutos ilman sitä shelter-komponenttia, niin sekin on vain 1,4%, eli selkeästi sen Fedin tavoitteen alle. Ja jos katsotaan ihan hintaindeksiä, kuukausitasolla, niin tästä nähdään, että viimeiset kuukaudet hinnat on laskenut tuolla Jenkeissä, eli toi viimeisimmän 12 kuukauden inflaatio, mikä on ollut semimaltillista jo, niin nyt hinnat on kääntynyt oikeasti viime kuukausina jo laskuun, ja tämä on niin kuin se varoitussignaali Fedille, että nämä hinnat ei saa jatkaa nyt laskua, tai se laskuvauhti ei ainakaan saa kiihtyä, koska silloin se tietää ongelmia, jos joudutaan sinne deflaation puolelle, ja Fed tekee sen muutoksen rahapolitiikkaan nytten niin kuin ihan viimeisellä hetkellä, milloin se on pakko tehdä, jotta ei tämä kiihdy väärään suuntaan. Eli mun mielestä se muutos olisi pitänyt tehdä jo aikaisemmin tuossa tänä vuonna, kun nähtiin, että se inflaatio ei enää ollut ongelma, mutta tämä on niin kuin aivan viimeinen hetki, kun se voi tehdä. Ja työllisyysluvut, ne on edelleen vahvoja, eli taantuma ei nyt ainakaan näidenkään perusteella ole tulossa. Joo, eli toi on stabiloitunut aika hyvin nyt tuohon 200 000 uuteen työpaikkaan kuukaudessa, minkä kertoo toi oranssi linja tuossa, eli siinä näkyy toi 3 kuukauden keskiarvo. Toi viimeisin luku on nimenomaan tuossa suurin piirtein keskiarvossa, eli 199 000. Hyvä luku jälleen, ei mitään merkkejä siitä, että oltaisiin vajoamassa kohti sellaisia lukuja, jotka alkaisi signaloimaan sitä, että se taantuma saattaisi olla tulossa, koska nämä on edelleenkin tosiaankin trendikasvua vahvempia edelleenkin nämä luvut, jos miettii sitä koronaa edeltävää aikaa ja kertoo edelleenkin siitä, että työmarkkina jatkaa vahvana ja ilman sitä työmarkkinavahvuutta Jenkeissä taantumaa ei tule. Ja tein pikkasen tutkimusta kanssa siitä, että katoin näitä kaikkia taantumia 50-luvulta lähtien, jotka on merkattuna vihreällä värillä tuohon indeksin päälle tuossa ylemmässä graafissa ja tuossa alemmassa graafissa taas näkyy toi uusien työpaikkojen lisäys ja toi punainen viiva on tuossa toi nollataso. Eli ihan joka ikisessä taantumassa nähdään selvää työpaikkojen vähenemistä, eli ei pelkästään se, että luotaisiin vähän työpaikkoja, vaan ne kääntyy selkeästi miinuksen puolella jokaisessa taantumassa. Ja itse asiassa ennen jokaista taantumaa se menee myös vähintään
yli 3 kuukautta ennen 50 000 toi kuukausittaisten työpaikkojen lisäysten määrä. Eli se on ikään kuin se viimeinen varoitusmerkki siitä, että ennen kuin ollaan taantumassa, niin nähdään myös superheikkoja kuukausitason lukuja ja semmoisia ei olla vielä nähty. Eli me ollaan aikaisemmin katsottu sitä kuukausitason lukua vaikka viimeiseltä 5 vuodelta, missä me nähdään sitä koronaa edeltävääkin aikaa, ja sehän on supervolatiili se työllisyysluku, eli välillä saattaa heilua niin kuin alle 100 tonniin siellä, ja meillä on nähty edes semmoista niin kuin normaalia heiluntaa sinne alle 100 000, mistä voitaisiin niin kuin alkaa vetämään minkälaisia johtopäätöksiä siitä heikkoudesta siellä datassa. Eli tähän mennessä se on jatkanut niin kuin supervahvana edelleenkin tuo työllisyysdata, ja ennen kuin se heikkenee, kuten 100 kertaa todettu täällä Traders Clubissa, niin ei se taantumaan vaan tuonne jenkkeihinkään tule. Eli hyvältä näyttää ensi vuoden puolelle. Toki seurataan dataa, ja jos se alkaa muuttumaan, niin silloin tehdään uusia johtopäätöksiä, mutta ennen kuin näin tapahtuu, niin näyttää erittäin hyvältä jenkkitalouden kannalta ja sen soft landingin kannalta nimenomaan. Tämä vähän niin kuin Bond-leffassa on niitä kohtauksia, missä on putoavassa lentokoneessa James Bond, ja sitten ihan viime hetkellä saa väännettyä siitä ohjauskepistä lentokoneen takaisin, sitten nousee sieltä jostain laaksosta ylöspäin, eikä törmätäkään vuoreen. Olisi mielenkiintoista tietää, että onko Fedi ollut koko ajan nukuksissa siellä ratissa, kone on lähtenyt laskuun, ja sitten nyt herätään yhtäkkiä, että mitä hittoa, että nyt pitää äkkiä vetää tämä kone ylöspäin tästä, vai onko he koko ajan olleet tietoisia tästä tilanteesta? Ja vähän oli sinne pikku bluffi päällä tossa, ja nyt sitten vaan viime hetkellä tehdään, kun tiedetään, että no, me voidaan vielä tehdä tämä, niin nyt se sitten tehdään, ja nyt saadaan talous taas kunnolla nousuun. Niin, toi hyvä kysymys, että kuinka suunniteltu tuo loppupeleissä oli, että varmasti, koska nyt tehtiin näin iso suunnanmuutos, niin sitä on seurattu jo kuukausia, että okei, data näyttää nyt menevän oikeaan suuntaan, mutta katsotaan vielä pari kuukautta, että jos se jatkaa oikeaan suuntaan menemistä, niin sittenhän se takinkäännös. Vaikka se onkin täysin muuta kuin mitä siihen asti ollaan puhuttu, ja 2 kuukautta aikaisemmin sanotaan, että korkoja tullaan nostamaan, ja nyt sanotaankin, että korkoja ei nostetakaan, ja 2 kuukauden päästä nyt yli lasketaan. Eli toi muutos on ihan valtava, ja jos Fed on bluffannut, niin osakemarkkinat on lukenut sen bluffin oikein, ja sitten taas talousmedia tai kommentaattorit on mennyt siihen Fedin bluffiin ja nähnyt sen tilanteen ihan väärin. Mutta sitten ihan muihin aiheisiin, eli tammiralli-osakkeisiin. Mistä tammirallissa oikeastaan on kyse? No siinä on oikeastaan kyse siitä, että mitä rahastonhoitajat ja money managerit ja ne, jotka isoja summia liikuttelee, niin haluaa näyttää siellä vuosiraportissaan, että missä osakkeessa oltiin mukana ja missä osakkeessa ei oltu mukana. Ja toinen leijeri siihen on sitten veromyynnit. Eli akateemisessa tutkimuksessakin on todettu, että ei tosiaankaan haluta näyttää niitä huonosti performoineita osakkeita siellä vuosiraporteissa, ja sen takia niitä yritetään poistaa tuolta listoilta siihen mennessä, kun se raportti pitää sillä päivämäärä 31.12 julkaista, että mitä sieltä salkusta löytyi silloin vuodenvaihteessa. Ja sitten toinen syy tosiaankin toi veromyynnit, joka on kannattavaa sen takia, että kun sulla on tullut vuoden aikana joitain luovutusvoittoja, niin jotta niitä veroja ei tarvitse maksaa niin paljon, niin kannattaa myydä jotain niitä huonosti performoineita osakkeita pois salkusta, jolloin saa niitä tappioita myös realisoitua, jolloin maksettavat verot pienenee tai niitä ei jää maksettavaksi ollenkaan. Ja silloin tosiaankin semmoiset osakkeet, jotka on yleensä performoinut heikommin vuoden aikana ja on pakkasella vuoden alusta lähtien, niin saa vähän ylimääräistä myyntipainetta nimenomaan siinä vuoden viimeisen kuukauden aikana. Ja se myyntipaineen poistuminen siinä vuodenvaihteessa laukaisee jonkunlaisen korjausliikkeen sitten ylöspäin sieltä ehkä ylimyydystä tilasta. Ja näiden osakkeiden on todettu akateemisessa tutkimuksessakin tuottavan vuoden ensimmäisen kuukauden aikana paremmin kuin markkinat yleisesti. Ja yleisesti tämä menee niin, että mitä pienempi firma, mitä epälikvidimpi firma, sitä suurempi se on ehkä se myyntipaine ollut, ja kun niitä halutaan myydä sinne laitaan, niitä osakkeita ei ole niin paljon ostajia, ja sitä suurempi se pomppu sitten on. Ja tässä niin kuin itse mä niin kuin lähestyn tammirallia sitä kautta, että on näitä niin kuin turvallisempia yhtiöitä ja sitten on näitä hyvin riskipitoisia yhtiöitä. Ja jos katsotaan näitä erityyppisiä osakkeita, niin ne on saattanut kärsiä siitä yhtiökohtaisesta heikkoudesta tai siitä sektorin heikkoudesta. Ja mä nostin 2 esimerkkinä vaan Finnairin. Me tiedetään, että siinä oli tämmöinen erikoistilanne, jossa osake painui erityisen paljon, vaikka yhtiö tekeekin nyt voittoa ja on tehnyt jo, oliko 5 kvartaalia putkeen nyt. Ja sitten toinen esimerkki vaikka Ruotsista Volvo Cars. Siellä koko tämä perinteisten autovalmistajien sektori on ottanut hittiä aika rajosti tässä tämän vuoden aikana ja kaikkiin osakkeita on myyty. Sieltäkin alkaa varmaan niin kuin
löytyisi semmoisia hyviä pikkejä, koska jotkut niistäkin autovalmistajista tulee menestymään tuossa uudessa sähköisessä maailmassa. Ja voi sanoa näin, että on mennyt vähän niin kuin siinä pesuveden mukana, kun se myyntipaine on ollut niin vahvaa siinä koko sektorissa. Ja nyt tietysti vielä niin kuin on saattanut jatkuu tässä loppuvuoden aikana, viimeisen kuukauden aikana siitä syystä, että tehdään näitä veromyyntejä. Ja sen takia se avaa niin kuin potentiaalin siihen, että kun nämä veromyynnit näissä lapuissa on tehty, niin niillä on mahdollista nousta. Ja nämä on niin kuin turvallisempia valintoja tosiaankin, kun nämä tekee voittoa nämä yhtiöt. Nämä on tällä hetkellä niin kuin matalan PE-yhtiöitä, että sanotaan vaikka tuo Volvo taitaa olla 8 PE-yhtiö tällä hetkellä, niin tämä vuoden vaihde voi aiheuttaa tietynlaisen katalyytin näissäkin yhtiöissä, ja se ensimmäisen kuukauden tuotot etenkin voi olla hyviä siitä syystä. Sitten on nämä riskisemmät betit, eli nämä yhtiöt, jotka on niin kuin pärjännyt poikkeuksellisen heikosti tänä vuonna, ja siellä on varmasti niin kuin yhtiökohtaisia ongelmia taustalla, ja siellä on niin kuin bisnekset mennyt huonosti, ja nämä tekee tappiota, ja syyt on selviä siihen, minkä takia osakkeet on laskenut vuoden aikana, mutta ehkä tässä viimeisen kuukauden aikana nämäkin on saanut niin kuin vielä semmoista niin kuin ylimääräistä ja ylimitoitettua myyntipainetta, koska nämä vaan halutaan pois sieltä portfoliosta, joko näiden veromyyntien takia tai sen takia, että niitä ei haluta näyttää enää siellä raporteissa. Ja tässä on vaan pari esimerkkiä siitä, vaikka Spinnova ja Viaplay, no okei, Spinnova on vaan esimerkkinä tässä, koska siinä se selkeästi tammiralli-spekulaatio jo alkoi, eli osake taisi nousta jo muutamassa päivässä tuommoisen 100% sieltä pohjasta, missä se kävi. Eli se ei käytännössä ole oikeastaan enää validi siihen niin kuin tammiralli-osakkeeksi, mutta on vaan esimerkki siitä, että minkä tyyppinen yhtiö semmoiseksi niin kuin kandidaatiksi voisi sopia. Ja toinen Ruotsista, Viaplay, tietää, että sieltä on tullut Negari ja Negarin perään, ja nyt haetaan uutta rahoitustakin, johon liittyen on ylimääräinen yhtiökokous tuossa tammikuun loppupuolella, mutta tässäkin on niin kuin mahdollisuus siihen, että jos toi vuodenvaihde poistaa sitä niin kuin joulukuun myyntipainetta tuolla, niin voisiko se pompata sitten ensimmäisen 2 viikon aikana siinä kuitenkin. Esimerkkejä vaan yhtiöistä, nämä ei ole sijoitussuosituksia, vaan kannattaa niin kuin tutkia niin kuin näistä lähtökulmista, että mitkä yhtiöt voisi siihen niin kuin omaan tammirallispekulaatiosalkkuun mahdollisesti sopia, jos semmoista haluaa kasata. No, tämän ohjelman nimi ei olisi Traders Club, jos täälläkään ei spekuloitaisi, joten mä oletan, että sä ainakin jotain nostoja ja poimintoja aiot hankkia salkkuun nyt tammiralliin varten. No mä en ole vielä tarkkaan päättänyt, että mitä uutta mä tuun ostamaan. Mä tuun ostamaan sinne jotain varmasti, mutta Finnair on se, mikä mulla on ollut salkussa, ja oikeastaan kaikki muut salkusta mä oon tässä myynyt viimeisten viikkojen aikana. Finnairin on jättänyt sen takia, että mä uskon siihen, että toi tietty myyntipaine saattaa vielä helpottaa tuossa vuodenvaihteessa, ja se Finnair saattaa jatkaa sitä nousua, mitä se on tässä jo on Annin jälkeen jonkun verran tehnyt. Ja ehkä se toinen yhtiö, mikä on todennäköisin, niin on toi Volvo, mitä mä oon tuossa pikkasen katsellut, että se näyttää niin kuin potentiaalia. Siellä on muutamia fundamenttikatalyyttejäkin, jotka saattaa olla tuossa ensi vuoden aikana positiivisia, ja nyt kun se on aika ylimyyty, se on aika lähellä kaikki aikojen pohjia tällä hetkellä se osakekurssi, niin se vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta myös tähän niin kuin tammiralli-keissinä sen takia, että ei mennä noihin pienempiin yhtiöihin, mitä saata nostaa, että niissä likviditeetti on sen verran heikkoa, eikä haluta aiheuttaa minkälaisia kurssiliikkeitä noissa pienemmissä osakkeissa. Eli kiteytyksenä vielä tämä tammiralli-idea, niin sun pitäisi löytää joku osake, mikä on laskenut tämän vuoden aikana, saanut ylimääräistä myyntipainetta nyt tässä loppuvuonna, ja mielellään sitten joku sellainen small mid-cap-firma, jossa liikkeet on yleensä rajumpia, jotta sitten voisi hyötyä siitä osakkeen noususta tuossa tammikuun aikana. Ja sitten vuoden viimeinen katsaus vielä tänne sun masterslideen. Ei ole näköjään mitään muutoksia tullut. Varmaan noihin härkä- ja karhutasoihin tehdään sitten ensi vuoden alussa uudet vähän niin kuin pelikirjat sen suhteen, että missä haetaan longia, missä shorttia. Ja nyt ehkä suurin jännityksen aihe tässä on se, että tekeekö SP500 nyt sitten tämän vuoden aikana vielä ne uudet huiput vai vasta sitten tuolla vuonna 2024? Joo, se on hyvä kysymys, ja mä veikkaisin, että se ei ehkä ihan tänä vuonna kuitenkaan jaksa enää punnertaa tonne uuteen huippuun. Tuolla hintaindeksin puolella tässä ei ole kuitenkaan enää kovin montaa pörssipäivää jäljellä. Tässä on 6 pörssipäivää. Tiukkaa tekee. En usko, että tapahtuu tämän vuoden aikana, mutta uskon, että tapahtuu ehdottomasti ensi vuoden aikana. Ja päivitetään tosiaankin ensi vuoden ekas jaksossa tammikuun ekalla viikolla sitten pikkasen niitä näkemyksiä tuohon vuodelle 2024 ja päivitetään myös noita härkäkarhutasoja, koska niistä ollaan nyt noustu niin paljon ylöspäin, että voidaan nostaa noita tasoja selkeästi eri tasoille. Eli seuraava mielenkiintoinen tapahtuma on niin kuin datan osalta, makrodatan puolella tuolla markkinoilla on oikeastaan vasta ensi vuoden puolella, eli silloin saadaan perjantaina 5.1. uusia työpaikkatilastoja.
Mutta näistä hyvistä makrolähtökohdista lähdetään ensi vuoteen. Taantumaa ei ole näkymissä, mutta totta kai koko ajan seurataan, että jos merkit alkaa viittaamaan siihen suuntaan, mihin jotkut edelleenkin uskoo, että korkeammat korot aiheuttaa sen taantuman sitten ensi vuonna. Itse en usko siihen, mutta pidetään mieli avoimena kaikille eri lopputuloksille. Ja vuoden viimeinen kurkistus meidän salkkuihin. Ja mulla nyt on vähän surullinen mollivoittoinen viimeinen viikko ollut tässä, että uraanilaput ottanut turpaa jonkun verran ja tuolla kutiteltiin jo 40 pinnan YTD-tuottoja, mutta nyt ollaan enää noin 25 pinnaa plussan puolella tämän vuoden puolelta. Ihan himpun verran paremmin kuin SP500, mutta onhan tässä vielä tehokasta peliaikaa jäljellä ensi viikollakin. Et toivon mukaan niin jotain tuossa uraaniskenessä ehtii vielä tapahtua. Siellähän on tämä spottihinta noussut todella rajusti. Siellä ollaan jo noin 90 kohdalla spottihinnassa, mikä periaatteessa pitäisi sitten totta kai vaikuttaa positiivisesti näiden mun omistamien lappujen kehityksen kanssa, mutta se voi olla, että tässä nyt on vähän tämmöistä pientä voittojen kotiuttelua ollut nyt sitten viimeisen viikon aikana. Ja se on ihan normaalia, että kyllähän noi suunkin laput noustossa rajusti, että jos katsoo salkkukehitystä viimeisen 3 kuukauden ajalta, niin toi pomppasi tuolta 0 tonne melkein 40%, että ihan normaalia, että pientä korjausliikettä alaspäin nähdään. Ja katsotaan seuraavassa jaksossa sitten noi vuoden lopulliset luvut, että mihin päädyttiin ja kumman salkku jäi voitolle tältä vuodelta sitten. Eli omassa salkussa, niin kuin äsken mainitsin jo tuossa, niin muut rivit on myyty. Mä sanoin, että kun mä ostin ne Admicom, Revenio, Talenom, että mä pidän niitä pidempää, mutta nehän tuotti keskimäärin tuommoinen niin 22% tuossa alle 2 kuukauden aikana, niin myyntinappula himotti pikkasen liikaa jo, eli se on kuitenkin semmoinen niin laskennallisesti, jos puhutaan pörssituotoista, niin 3 vuoden pörssituotot tuossa 2 kuukaudessa, niin ne voitot tuli kotiutettua tuossa viimeisen viikon aikana viimeisimmät ja jätetään toi Finnairi tonne Tammiraalisalkkuun ja etitään tuossa ensi viikon aikana vielä jotain uusia pikkejä sinne ja lähdetään niille sitten uuteen vuoteen ja nätisti toi salkkukin kampes tuohon 30 yläpuolelle tällä hetkellä, eli nätisti parempi kuin toi SP500 ja tietysti huomattavasti parempi kuin esimerkiksi vaikka OMX Helsinki, mikä on pakkasella edelleenkin tämän vuoden osalta. Tässä sun salkussa on kyllä se kiva, että ainakin tämä viimeiset 3 kuukautta on ollut just tämmöistä nättiä askelmaa vaan ylöspäin, että sulla ei volatiliteettia ole ihan niin paljon kuin vaikka mitä mulla on. Joo, toki salkun sijoitusaste on ollut sen verran matalampi, että varmaan ollaan menty tuossa alle 50% kuitenkin sijoitusasteen suhteen, eli käteistä on ollut yli puolet salkusta tuossa viimeiset kuukaudet, vaikka ollaan tultu ylöspäin ja siellä on vaan ollut niin kuin hyviä lappuja, jotka on nätisti mennyt ylöspäin ja kerrankin siellä on ollut useampia rivejä, jotka on pikkasen hajauttanut kanssa sitä salkun heiluntaa, että niinä päivinä kun joku lappu on noussut, niin joku toinen on laskenut ja sitten toisinpäin seuraavana päivänä, että hyvää vahvaa tuottoa on tullut niin kuin muutamasta lapusta hyvinkin lyhyessä ajassa. Tuossa nätisti jopa niin kuin Helsingin pörssin osakkeet toi mulle tuottoja tämän vuoden aikana oikein mukavasti. Jätetään salkut hautumaan ja katsotaan sitten ensi vuoden ensimmäisessä jaksossa, että kumpi meistä nyt sitten vienyt voiton tämän vuoden 2023 osalta. Mutta siihen asti niin ei muuta kuin kiitoksia tästä vuodesta. Muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, kommentoikaa algoritmin vuoksi. Hyvää joulua, hyvää uutta vuotta, hyviä lomia, kellä niitä on, ja ei sen kummempaa. Ensi kertaa, ensi vuotta. Morjens. Ei muuta kuin hyvää joulua, hyvää uutta vuotta ja hyviä treidejä. Vuoden viimeistä viedään, ja jakson nimenkin perusteella niin ilmeisesti aikamoista jytkyä tiedossa. Nyt mä sanon jotain taas aivan muuta, mitä sovittiin 5 sekuntia. Se oli ihan hyvä, mennään tolla. Kultakalan muistikuoni ei auta. Kuitenkin ykkösellä purkkiin niin kuin loman jälkeen, niin toi ensimmäinen, niin se oli ihan hyvä mun mielestä. Se oli ihan hyvä, joo. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.